Eli Jaakko, sunkaan hei vähän puhutaan luonnon parantavasta voimasta ja sä oot kyllä ihan paras ihminen kertomaan siitä. Ja mehän tiedetään, että kansanperinteellä on ihan mielettömän pitkät juuret Suomen historiassa. Niin jos me ajatellaan just sitä niin kuin terveyttä, niin mitä terveysvaikutuksia me saadaan täältä luonnosta ja puista ja kaikesta tästä? Jos ekana miettii, niin totta kai varsinkin keväällä niin mahla alkaa virtaamaan ja kaikki se herättää jotenkin se, että me saadaan sieltä sekä juotavaa, että sitten oli ne kuusenkerkät tai pienet silmut tai pihka, tai sehän on ihan valtavan iso niin kuin lääkekaappi, jos miettii. Mutta sitten myös ihan se, että nimenomaan puolet meidän keuhkoista on tuolla puussa. Et ihan oikeasti, jos me ymmärretään tämä symbioosi, niin sekin jo vaikuttaa aika paljon meidän suhteeseen luontoon. Mutta kyllä mun mielestä puut on kaikissa ekosysteemeissä ehkä semmoinen ensimmäinen eri rohdosten lähde. Eli totta kai se on meillekin ollut kaikki niin kuin koivusta on saatu nimenomaan tuohesta betuliinit, betuliinihapot, havupuista on saatu sitten nimenomaan pihkat ja terva on tietysti ihan klassisimpia juttuja. Ja koko se maailma, mikä näyttäytyy meille tavallaan monivuotisina kasveina, niin on oikeastaan kaikissa ekosysteemissä se eka, mistä me lähdetään liikkeelle. Ja me ehkä harvemmin mietitään sitä, mutta kaiken maailman kanelit ja muut, ne on puiden kuoria. Tai jotkut, no pajua jos miettii, niin aspiriini tulee sieltä ja näin. Niin se on ehkä semmoinen ensimmäinen, mitä mä mietin, kun muu luonto ei ole vielä niin herännyt, niin mitä me voidaan hyödyntää puista? No miten konkreettisesti, jos ajatellaan, että ennen vanhaanhan just siellä kansan perinteessä me osattiin hyödyntää niitä enemmän, mutta miten me saataisiin se tähän päivään? Että miten me saadaan konkreettisesti niitä hyviä juttuja täältä luonnosta ja puista? No se on, olisiko viime kesänä ja viimeksi tein itse pettua ja näin, niin herran jestas, siihen menee aikaa. Että et toi on ehkä sellainen, mikä tietysti meidän kulttuurissa on se isoin haaste, että miten me maksetaan tavallaan sitä ajankäytöstä, että joku on tuotteistanut sitten jotain havupuutejuomia, karihavupuutejuoma 40 vuotta ja muuta, mitkä on mun mielestä ihan mahtavia esimerkkejä siitä, että miten me ollaan kannettu sieltä menneisyydestä nykypäivään jotain, mikä on ihan älyttömän käytännöllinen tapa. Mulle se on ollut totta kai sanoa ihmisille, että keitelkää pakuria ja tämän tyyppiset, mutta se vaatii vähän sitä, että se on riittävän helppoa, jotta se menee käytäntöön. Koska mä voin paasata täällä jostain pajunkuoren käytöstä niin kuin vuosia ja sitten yksi ihminen jossain tuolla innostuu. Ehkä mä voisin oikeasti mennäkin. Että käytännöllisyys on ihan ehdottomasti keskeisin juttu. Ja siinä juomat on aika isossa roolissa. Mahlat, just havupuutejuoma, pakuri, tämmöiset, mitä me voidaan hörppiä helposti. No mitkä on sitten sellaisia niin kuin konkreettisia terveysvaikutuksia, mitä me näistä juomista saadaan? Varmaan semmoinen ensimmäinen tapa, miten mä ajattelen, että mitä puut varsinkin tarjoaa, niin ne on hyvin vanhoja kasveja monessa tapauksessa. Sulla voi olla monta sataa vuotta vanha joku puu, joka on vähän eritasoinen tieteenharjoittaja kuin se joku yksivuotinen ruohosipuli siinä sun niin kuin kukkapenkin päässä. Eli se tuottaa aika paljon tietyssä mielessä edistyneempää kemiaa. Ja se on kuitenkin osa sen puun puolustusjärjestelmää, että se tuottaa siihen kuorelle tai muuhun. Yleensä aika kiinnostavan joukon tämmöisiä hartsiaineita varsinkin. Totta kai niin kuin sekä koivussa, että puusessa, että männyssä, niin siellä on paljon tällaisia fenoleita. Tavallaan ruosteenestoaineita, joilla se puu suojaa itteensä eri stressitekijöitä, mutta sitten taas meidän elimistössä niin tekee vähän samaa solutasolla. Eli nämä on näitä antioksidantteja, eli hapettumisen nestoaineita ja yhdisteitä, jotka taas sitten vaikuttaa vaikka meidän verenkiertoelimistöön. Joku mänty on hyvin klassinen verenkiertoelimistön tehostaja, keuhkot, suolisto. Eli kaikilla näillä on aika spesifiäkin kemiaa sitten tarjottavana, mutta kansanlääkinnässä sillä on huomattu, että okei, tämä puu vaikka tarjoaa vähän enemmän näihin elinjärjestelmiin tai tämän tyyppisiin vaivoihin. Ja se on hirveä rikkaus, että me voidaan sieltäkin vähän sitten poimia, että mitä me tarvitaan. No mitä kaikkea jos ajatellaan, että me halutaan puustata sitä omaa immunipuolustusjärjestelmää, niin mitkä oli siihen niitä juttuja? No varmaan ensimmäinen semmoinen tapa ajatella tuota on, että kasvit tuottaa kemiaa nimenomaan omaksi immuniteetikseen. Eli eri tuholaisia tai puut esimerkiksi vaikka tulta vastaan. Eli siellä on tosi kompleksista kehittymistä tapahtunut monissa tapauksissa niin kuin vuosimiljoonien aikana, että miten kasvit tuottaa kemiaa ja nimenomaan ne yhdisteet toimii hyvin samantyyppisesti myös meidän elimistössä. Ja siinä mennään totta kai bakteereiden eliökunta,
eli kaikki hapatteet, mitä me saadaan varsinkin meidän omasta ekosysteemissä, villivihannekset, hapankaalit, hapatet, vihannesmehut, kaikki tää. Sitten mennään totta kai nimenomaan sienten eliökunta. Siellä on aika paljon sellaista kemiaa, mikä on mulle ollut äärimmäisen kiinnostavaa tutkia, koska se on nimenomaan se niin kuin immuniteettisektori. Et ne on luonnossa niitä organismeja, jotka joutuu taistelemaan viruksia, bakteereita, muita sieniä vastaan. Ja ne on kehittänyt itselleen tosi kiinnostavaa kykyä tuottaa kemiaa, joka toimii nisäkkäissä hyödyllisesti. Eli pakurit, lakkakäävät, silkkivyökäävät, kaikki tää. Sitten taas rohdoskasvien puolella, niin nimenomaan mä aloittaisin niistä puista. Eli siellä on ihan hirveän kiinnostavia yhdisteitä, koska taas se joku puun runko, niin sun pitää oikeasti suojata ittees viruksilta, bakteereilta, sieniltä, parasiiteilta, nimenomaan tulelta, säteilyltä. Ja sinne tuotetaan paljon kemiaa, joka on sitten meidän elimistössä aika hyödyllistä. Sitten taas se, että me ei ehkä halutakaan aina varsinaisesti boostata immuunijärjestelmää, vaan enemmän saada se toimimaan tasapainoisemmin. Koska monesti vaikka autoimmuunisairauksessa, niin se immuunijärjestelmä pyörii tavallaan liian korkeilla kierroksilla ja sitä tarvitsisi rauhoittaa. Niin tässä ehkä se niin kuin just bakteereiden ja sienteeliökunta varsinkin niin kouluttaa tavallaan immuunijärjestelmää. Ja sitten taas kasvikunnasta niin löytyy semmoisia immunostimulantteja, millä me saadaan tavallaan vähän nimenomaan nostettua sitä kykyä sitten suojautua eri taudin aiheuttajilta. No mitä sä vielä antaisit meille tavallisille ihmisille hyviä semmoisia käytännön vinkkejä, mitä meidän kannattaa tehdä? No mä ainakin itse mietin aina, että se tavallaan hyppäys sieltä, että jotain mitä pitäisi tehdä, niin sitten vähän sellaista niin kuin itsetietoisuutta siinä, että meillä on ihan järjetön määrä tällä hetkellä vaurautta valintojen suhteen, niin se, että nimenomaan miettii, että okei, mitä mä tuun tekemään käytännössä. Koska se nimenomaan, että haluan haluta, niin siellä on nimenomaan, että no pitäisi tehdä tota ja sitten olisi se ruokavalio ja nämä yrtit ja kaikki, niin meillä on rajallinen määrä aikaa. Niin miettiä sitä nimenomaan, että no okei, mikä asia oikeasti menee käytäntöön. Ja siinä just se, että no mä itse vaikka tykkään nyt, kun mä oon reissussa paljon, niin juoda. Eli mietin, että sen sijaan, että jos mä oon kotona, niin sit mä laitan sen salaattiin ja ruokaan kaikki mun lääkinnälliset rohdokset ja muuta. Mut sit jos mä oon reissussa, niin sit se on niinku shottia toisen perään. Niin miettiä sitä nimenomaan käytännön sovellettavuutta. Eli mitkä asiat on niitä, jotka on jossain tuolla pitäisi sektorissa. Ja sitten, että okei, noista 10 biisistä, niin mä kuitenkin kuuntelen aina sitä yhtä. Niin mitkä on niitä juttuja sulle? Se riittää. Ja monestihan on aina hyvä aloittaa yhdestä asiasta, ettei niin, että pitää tehdä kaikkea paljon. Niin. Kompleksisuuden paradoksi se on myös se, että jos me yritetään muuttaa vähän niin kuin liian montaa tottumusta kerralla, niin usein me sitten hylätään ne kaikki. Että toi on tosi tärkeä juttu ymmärtää, koska ei niin kuin, enemmän on paremmin, vaan paremmin on paremmin.